Hyvää päivää jokaiselle. Joo, tässä aamukahvia vähän nauttien ja. Tässä se päivä lähtee käyntiin. Kotona pitkästä aikaa käymässä ja no, käymässä. Nyt on tarkoitus vähän jäädäkin tänne asioita hoitelemaan ja tälleen. Ennen kuin tulin kotiin, niin kävin saunassakin ja sen jälkeen mennäkin heti nukariin ja äskettäin heräsin vasta ja tälleen. Tässä on tullut 10.10. kun tuolla on kaksiviikkoinen palkka. Sitten on siellä vähän nikkarointitarvikkeita, niin pääsin tänne autotalliin nikkaroimaan. Mutta palautta pitoitte iäri. Moikka!